Olen Esko Sinkkonen nimeltään. Olen 84 löytänyt elämääni uuden kanavan. Tulin huonosta elämästä, alkoholisti ja vankilaoloista. Ja kärsin hyvin paljon ja olin siellä elämän ja kuoleman rajamailla. Ja päätin juoda itteni siellä Viikinlahden rannassa hengiltä. Mutta Jumala puuttui väkevällä tavalla ja lähetti rikospoliisin tutkimaan jotain muita juttuja. Ja siinä yhteydessä minun henkilökohtainen tarkistus näissä papereissa, niin poliisi tuli illalla uudelleen ja sanoi, lähti hakemaan haut mulle. Eli hänen oli tarkoitus viedä tutkinto ja sieltä sitten viedä vankilaan. Mulla oli valmis vankilatuomio. Ja elämäni oli maanpäällistä helvettiä. Se oli semmoista, että mä marinoolilla ja näillä korvikkeilla niin halusinkin tuhota itteni ja mä olin niin kuin elämäni raunioilla. Niin se Jumalan käsi ei ollut lyhyt. Ja tämä poliisin kautta niin mun elämä lähti alussa tietysti vielä monessa vankilassa ja sitten se päätös oli siinä, että pääsin sieltä vapaaksi ja 84 tulin uskoon hengellisen kasetin kautta Helsingissä siinä vastaanottoasutulassa. Pääsin vankilasta pois ja sitten sisimmässä soi semmoinen ääni, että mä en enää halua mitään, mä olin täynnä kaikkea valhetta, mä en voinut sietää mitään ja mä olin herätyksen tilassa. Ja Jumala veti puoleensa ja Raimo veli toi hengellisen kasetin matkalla huomiseen, se oli se pysäytys. Illalla ennen kuin kävin nukkumaan, rukoilin siinä aivan semmoisen yksinkertaisen rukouksen ja aamulla heräsin. Niin mä en ollut enää sama Esko. Syvä rauha oli täällä sydämessä. En ymmärtänyt vielä, tajunnut ollenkaan yhtään, mitä on tapahtunut. Ja sen jatkeena niin ilosta itkin. Mä tiesin sitten, että tässä oli se ensin rauha. Ja semmoinen valtava vapaus ja semmoinen pelko ei ollut enää mun elämässä, vaan sain olla niin kuin olisi ollut ikuinen semmoinen ihana voitto. Ja sain ja siitä saman tien niin liityin seurakuntaan ja lähdin evankeliumia viemään. Aina iltaisin kuljetin paljon raktahtia näitä olin rautatieasemalla ja päivät olin rakennuksella sitten, kun sain työmaan, niin siellä tein ja sitten seurakunnassa ja hyvin paljon siellä Helsingin, missä asuin. Ja kappale taivasta tuli mun sydämeen ja sitä ei kukaan saa millään pois. Ja koko ajan niin se ei ole mitään pakkopullaa lähteä viemään, vaan se ilo ja pyhä henki johtaa. Ja tuntuu, että niin kuin olisi ollut puoli metriä jalat ilmassa, kun mä menin. Ja ne ihmetteli, että millä sä jaksat, kun sä päivät oot rakennuksilla, illalla juokset, lenkkeilet ja sitten painat jo suoraan raktaat. Mutta se oli uudesti syntyminen, Kristuksen veri. Puhdisti minun kaikki synnit. Ja mä en ole vielä pitkäänkään ymmärtänyt sillä näillä aivorippeillä, että mitä on tapahtunut. Mutta nyt
84 jälkeen niin olin 32-vuotinen. Siitä alkoi mun oikeastaan se oikea elämä. Ja ensin sain johdattaa vain isäni, äitini ja sitten mun vaimoni. He tulivat uskoon ja sitten tuli vielä yksi tyttö meiltä, Anna. Että se, jos sanotaan, että Jumalaa ei ole, niin se on valetta. Jumala haluaa pelastaa kaikki, mutta me ollaan ihmisinä jarruna. Kun me luovutetaan elämä, niin me saadaan uusi elämä. Ja mä ilosta itkin. Mä olin niin onnellinen, kun mä nousin siitä aamulla siitä sängystä. Mä tiesin, sisimmässä koin, että mä en ole enää sama Esko. Mulla oli virtaa niin täynnä, että vaimo sanoi, että sillä oli niin virtaa täynnä, että se on ollut hetken paikka, että hän ihmetteli, miten tuo jaksaa, se onko kello ja kone. Mutta Jumalalle kiitos kaikesta. Hän on suuri ja minä edelleen toivon, että olen pieni. Ja kappale taivasta on mun sisällä ja mä oon luvannut Jumalalle loppuun asti tehdä niitä tekoja, joita hän haluaa.